tänään on Suomen itsenäisyyttä, 2014. Ja aina tämä päivä on ollut mulle tosi tärkeä. Sano nopeasti, mikä ihme tänään tapahtuu? No, Suomi itsenäistyi 1917. Venäjän valtasta tuli itsenäinen valtio. Me määrättiin sen jälkeen itse asioistamme. Oletko sinä onnellinen? Voiko olla muuta, jos on saanut syntyä Suomeen? Riippuu mikä on onnellisuus. No ei voi niin sanoa, että on tosi onnellinen. Miksi ei? Koska sinä olet suomalainen. Mä näen niin paljon hätää ympärilläni. Ympärille Suomessa? Kyllä Suomessakin. Mikä hätää Suomessa? Köyhyyttä, työttömyyttä. Kyllä sinä puhut paskaa. Mulla annettiin asuntoa ja mulla annettiin lääkettä ja mulla annettiin ruokaa ja mulla annettiin naisia ja sitten mä hain sosulta rahaa ja kaikki. Mun mielestä se on niinku ei saa missään muualta. No ei kauhean monesta paikasta saa. Ei todellakaan. Onko Suomi maailman paras maa? No, onpa tietenkin. Tää on maailman vähiten korruptoitunut maa. Täällä on turvallista elää. No se vähän riippuu tietysti, että millä mittareilla mittaa, mutta esimerkiksi lehdistön vapaushan on edelleen maailman paras. Tiesitkö, että Suomi on maailman paras maa? Ei todellakaan ole. Kun ajatellaan, että kuinka paljon Suomessa irtisanotaan väkeä. Rikkaat rikastuu niin poispäin. Antaa rikastuu, mutta jos sä saat hyvää ruokaa, niin mikä siinä on ongelma? Sulla on maailman paras maa, sulla on kaikki hyvin. Miksi kaikki ei vaan pitää hauskaa ja nauttia? Mutta me suomalaiset mennään mieluummin jonnekin sisälle ja pistetään ehkä kynttilä ja sitten murjotetaan siellä. Miksi Suomi on ihana maa? Koska täällä on mukavia ihmisiä. Mukavia ihmisiä? Just mä sanon, että Suomi on maailman paras maa ja täällä pitäisi olla kaikki rauhassa, mutta näköjään jotkut ihmiset eivät tykkää sitä. Täällä on vähän tämmöistä karnevaalityyppistä toimintaa. Jengillä on helvetin hauskaa. Tässä on jokin näköinen marssi menossa. Miksi sinä olet terroristin näköinen? Jos sä näkisit mun naaman, se pelästyisit. Mitä te osoitte mieltä? Me osoitetaan mieltä itsenäisen Suomen puolesta. Siis tänään on itsenäispäivän juhla. Kyllä, mutta meidän Suomessa silti löytyy korruptoitunut hallitus, jotka junailee asioita. Ja luuletko sinä, että 20 vuoden päästä meidän maassa on kaikki hyvin? Jos Tanskan kokoinen alue on jo varattu kaivosyhtiöille. Vitsi, tuntuu, että mä oon Somaliassa, saatana. Mä oon tullut sellaista maasta, mistä tapetaan ihmisiä, naisia raiskataan, niin naisia ympärileikataan ja kaikki. Sulla on sellaisen maa, missä niinku, naisen tasa-arvo on niin, että ne saa ajaa autoa. No mun mielestä on monia asioita, mitä esimerkiksi Suomen valtamediassa ei oteta esille. Hyvänä esimerkkinä esimerkiksi ydinvoima ja kuinka hienosti ja nätisti siitä on pystytty valtamediassa olemaan hiljaa. Meillä on korruptoitunut poliisivalta täällä, Aarnio-jutut, kellä on puhtaat jauhot pussissa. Totuus, me halutaan totuus. Meillä on tällä hetkellä hyvinvointivaltio, mutta ei ole varmaan parin vuoden päästä enää. Ihan hullu touhu, ihan oikeasti. Siis kaikki tulevat tänne kävelemään ja huutelemaan. Ja ainoa selitys, mitä täältä löytyy, on se, että Suomi on korruptoitunut maa ja täällä ei ole rahaa. Mun mielestä se on paska puhetta, mutta on kova meininkiä kyllä, ehdottomasti. Yli 20 vuotta olen asunut täällä. Mulla tänään helvetin kulttuurishokki. En todellakaan tiennyt, että Suomessa on näin paljon ihmisiä, jotka on tyytymätön tähän Suomen elämään. Näin paljon ihmisiä pidetään huolta. Ja ne kaikki polttavat pilveä ja juo kaljaa siellä kadulla. Porvarit ei suostu maksaa vittu meille mitään, niin jengi pistää paikat paskaksi. Jumalauta! Ja rikkoo paikkoja! Ihmiset tulevat tänne vaan rikkoo paikkoja. Käsittämätöntä. Ihmisellä on kalja kädessä. Ja sitten ihmettelevät, että täällä ei ole rahaa. No vittukaa heitä kalja pois ja hakee sämpylöitä, jos täällä on nälkä. Autoja rikotaan ja ikkunoita rikotaan. Fuck that shit! What the fuck's wrong with you, huh? Joskus vaan on niin mälsä, et on pakko suippaa rystää. Ja sillehän ei sitten mitään
tää juttu menis putkeen selvinpäin. Hommat olis hoidossa selvinpäin, mutta kun en oo. Mutta kun en. Me tultiin tänne oikeastaan pääosin juuri tämän takia, että niin siis Suomihan on itsenäinen valtio, tai siis näin sanotaan. Niin. Mutta me ollaan oikeastaan loppujen lopuksi aika lailla autonomiassa EU:n takia. Sanotaan vaikka, että mopo ei saa kulkea kuin 45 kilometriä tunnissa. Joo. Suomen on pakko noudattaa sitä. Kuitenkin silti Suomi on niin kärkipäässä maailman parhaimmista maista. Aivan. Niin. Mutta tässähän tää on. Me katsotaan pelkkiä tilastoja. Mun mielestä Suomi on ihan perseestä. Miksi? No siis sen takia, kun no mulla on itsellä 2 lasta, niin just tää, että kun leikattiin kaikki lapsilisiä näitä, niin... Siinä ei ole mitään järkeä. Koska et sä voi leikkaa lapsilista. Tapahtuu silleen, että kukaan ei enää tee lapsia, koska se ei ole millään tavalla kannattavaa. Sä menet itse niinku henkilökohtaiseen konkurssiin, koska sulla ei ole varaa pitää lapsesta huolta. Siis on maissa, jotka tekevät ihan hirveästi lapsia eikä heillä makseta penikään. Kun sä teit lapsia, niin oletko tehnyt sen takia, että sä saat lapsilisää? En. Vai tiesitkö sen, että sun piti pitää huolta lapsista? Jos perheeseen syntyy vammainen lapsi, niin silloin on 3/3 todennäköisyys joutuu niin kuin elää köyhyydessä. En mä tiedä, onko sekään... Niin kuin Onko Suomessa köyhyyttä? No, on. Ja jos et sä voi niin kuin siinä lastenhoidon ohessa käydä töissä, niin millä sä sit oikeasti elät? Tällä hetkellä mä oon itse asunnoton, niin... Oletko onnellinen? En. Miksi et ole onnellinen? Mä oon tällä hetkellä asunnoton. Ollut viimeiset 2 vuotta. Voisiko sitten johtua sun omasta itsestä, kun Suomen hallituksesta? Siis totta kai ei se ole suoranaisesti EU:n eikä oikeastaan kenenkään syytä muun kuin itseni, mutta asiat vois olla paremmin. Siis täällä on niin kiva olla, joko homotkin menevät naimisiin nykyään. Ja... Homot menee naimisiin, mutta transsukupuolisia steriloidaan. Miksi pitää rikkoa ikkunoita sitten, kun se on nyt sellaistakin vapautta on ollut? Sitä varten, että ihmiselle ei ole töitä ja sitä varten, että ihmiset on luovuttamassa tätä meidän veteraanien tekemää itsenäisyyttä pois. Se, että jos viimeinen asia, mistä saadaan valittaa, on se, että tulee kansanmurha tai joku tämmöinen suunnaton paskuus, niin niin se on toki hirveetä, mutta jos me halutaan ylläpitää minkäänlaista hyvinvointia, niin silloin avoin kritiikki pitää olla sallittua ja se, että ihmiset osoittaa mieltänsä. Oot säkin husu vittu mielenosoituksia. Aina on husu muuten!